Kyllä, on siinä. Kyllä omat meritit. Oi voi! Taas. Kannan on puhunut. Retuuttaa niin paljon, että tekee mua. Eikä. Olen ihan varma, että ammut siitä läpi. Siinä oli miina. Kuka sen sinne meni laittaa? Ai ai ai. Oho. Vastaan sanomaton. Aika meni ohi. Sitä jäin säästänyt, eikä koskaan säästänyt. Ei pitäis säästänyt. Ai ai ai. Virallinen. Nyt on tyrannia. No se. Ei ole.
mutta hyppääminen oli pakko. Sellainen. Ennätin just räpäyttää. Ei, ei, ei. Näin, että tässä ei voi käydä yli. Mitä on siis karkuu sieltä? Ai lonkero. Samuili. No mitä se nyt seuraa? Kato nytte. Eihän tossa ole mitään mieltä. Minä laskeudun. Se ei usein tapahdu, mutta joskus se köyden backfire on. Kyllä. Ai ai ai, pitikö käydä kerran? Ai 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 ai. Siellä niitä vaan on. Uskomatonta, en saanut yhtään naarmua. Ja sit saman tien. Oi, meni ohi. Olen pahoillani. Kurvataan tänne. Just kun mä kuvittelen, että mä oon päässyt siitä. Ai, oma miina. Ai. Sellaset larpan säästöviikot on ollut. Eikä! Oi, Markus! Upgrade.
Täältä löytyy larpa. Ei! Kyllä. Tällä tavalla saa vaihtaa aseen. Ha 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 ha!